Pesä ensimmäinen. Herään keskellä syksyn tiimalasia vartaloa. Meinsin itkeä, kun kuuntelin. Luin näytelmää ajasta ja ajattelin unta valosta. Poltin sätkää pesässä. Planeetta, joka näyttää tähdeltä. Yötaivalla Venus. Poika hamuaa, ikkunaan katsoo, huomaa siittimensä nousseen. Näkee juhlissa tummatukkaisen naisen, havahtuu vasta, tajuaa, että se oli näyssä vuonna 2004. Makasi sängyllä, iltataivas punainen. Jos ajan sisällä on kaikki ajat, jos yhden asian sisällä on kaikki asiat, soluun mahtuu elämä. Toinen. Jonakin päivänä halaan taiteen pitkää ääntä. Ilmestyskirjaan tulee ajallaan aurinko. Silloin hevoset laukkaa niittytiellä, kulje kaksi ratsua. Prinsessaa ja prinssiä kuljettaa. Kolmas. Kammiossa säilytään turhaa runoutta. Lukeva tyttö, Picasson paletti. Sivelin tekee lepäävän naisen. 15 miljoonaa apinaa kirjoittaa automaatiotekstiä. Tärkeän ajatteleminen ja varsinkin se, että sitä tulee. Ilmani ohutta, että se katkaistaan ja ohenee ja ohenee. Nyt, nyt. Nähdään ensin lukeva tyttö, nähdä Picasso, joka silmät tummessa maalaa lepäävää naista. Nähdä professori, joka runoja lukee kammiossa. Ja hän on unohtanut sanat, hän on. Neljäs. Kun olet selvillä vesillä valve katkeaa, olet piste P:ssä. Ja hamua töötä. Muista, juonittele. Pitää juonia, jos oikeasti haluat piste Ö:hön. Muista, juonittele. Viides. Parempi, etten avaa luukkua. Mitä sisässä tapahtuu, tapahtukoot. Palaa, epäilen. Kello varttia yli ja teen nauhoitusta yössä. Kuudes. On mukavaa, kun tilasta tulee pieni. Ravi hiipyy käveliksi. Hevonen pysähtyy pientareelle syömään. Pian mennään kohti metsää. Lepään näihin käsiin. Seitsemäs. Kristianin luona oli puolisökö kirjoituskone. Sanat muuttui heti materiaksi. Puolet lyö, puolet ei. Kynttilät päällä, sillä parvekkeella on pilkkopimeää. Lokakuu. Kirjoitin runoa kuin apina. Ja siitä tuli hyvä. Henki, sana, muuttuu materiaksi. Ja sekin on hyvä. Kahdeksas. Sanoja, jotka sinkoutuu tuosta pesästä. Ne tanssii nyt muurahaisina jaloissa. Sulje silmät, pupilleissa purppuraa. Haistele ruusuja, jos vielä. Ehkä et vielä ole nähnyt värejä. Ehkä et haistanut, etkä punaista näe. Mutta tuli sinnittelee, tulen sydän raapii liekkiä päällimmäistä. Pian pesä roihuaa tai sammunut. Paperi näyttää silmille loppua. Teksti valkoisen neljän sisässä pienenee. Pienenee vieläkin. Pilkku desimaaleille. Ole loppu.
9. Silmissä on se, että on itkenyt. Tuntuu hyvältä illassa. Kaikki mitä ruumis haluaa. Kädet kauniit. Ja suolakurkut rivissä. Kymmenes. Istun illassa, valoa loistaputken silmistä pesän eteen. Polttelen palmalin sätkää, sytytän tulitikkuaskia sytkärillä ja kuuluu tietokoneesta kyyn pimeä puoli. Joku ilta pappana näen itseni tässä talossa, hetken kauppiaan poikana, illaksi ennen kuin. Äkkiä pappana teen kirjettä, sitä mitä tehdään nopeasti, eli oltiin jo raapustettu elinikä. Äkkiä näkyy sädehtyvä pinta, nähty nainen, ihastuttu, rakastuttu, erottu, ja hän kuoli pois. Istun pappana illassa, maalla, Lepolassa. Kuvittelen olevani Turussa.